Hei, oletko kokenut viime päivinä stressiä tai tuntuuko siltä, että mieli harhailee ja uni ei meinaa tulla? Tai oletko huolestunut läheistesi hyvinvoinnista tai omastasi? Halusin jakaa tämän videon siksi, että kun katsoin juuri Emily Wrightin videon, jossa hän kertoo, miten hän hallitsee omaa stressiänsä ja mitä doTERRA tekee meidän kaikkien hyväksi. Nimittäin he ovat juuri avanneet tällaisen Strong All Season videokurssin, jossa voi siis katsella ja oppia niitä asioita, että miten voi pitää huolta paremmin itsestään ja lähimmistään ja pysyä tasapainossa henkisesti ja fyysisesti tänä haastavana aikana. Ja on aika mielenkiintoista seurata, mitä doTERRAn yrityksen perustaja Emily Wright käyttää itse. Häneltä oli sitä paljon kysytty. Ja tämä video on 3 minuuttia. Ja se käännös, mikä siellä on suomeksi, niin mä oon ottanut sen suoraan YouTuben automaattikäännösjärjestelmällä, koska siitä saa sen niin hyvin selvää, että varmasti menee perille se viesti, mitä hän sanoo. Ja jos vähän osaat englantia ja samalla katsot sitä tekstiä, niin varmasti ymmärrät sen, mitä hän tarkoittaa sillä. Ja lopuksi kerran sitten siitä, että mitä mä itsekin käytän. Ja tämä on haastava aikaa meille, mutta me voimme voimaantua tekemällä oikeita asioita ja mennä seuraavalle tasolle, ja minulla ja monella meillä on tiedossa se, että tämä on vasta alkusoittoa siitä, mitä maailmassa tulee tapahtumaan. Mutta me voimme oppia nyt tästä tilanteesta. Lähdetään katsoa. Hey doTERRA family, I am super excited to introduce to you a new series that we're going to be rolling out this week and next called Strong All Season. This is a time in the world where stress is running a little bit high. I'm sure many of you have children like mine who have now been sent home for their education and wondering how you're going to cope with that. Stress that maybe you don't have everything you need to take care of your family as you stay at home. And so we thought this would be a great opportunity for us to educate you to know how to cope with some of those emotions that might be running a little bit high right now, how to deal with stress, how to focus and be super productive during this time so that you can enjoy that time with your family, but also to make sure your body is functioning properly and at its best. We want to make sure our immune defenses are on point. And so we'll teach you different exercises, different meditation techniques, different foods you should be eating, as well as various essential oils that you can be using to support your body during this time. So we couldn't be more happy to come to you virtually, as we now are in a different moment in time, right? Where we get to connect with one another, even that if that is through technology. And so excited that we have this accessible to us now. Many people have asked me what I'm doing to make sure my immune system is functioning properly. So I want to share with you just a couple of tips that work well for me and my family. So one is this amazing, beautiful oil called Melissa. She's one of my favorites. And I just take a drop of Melissa, just like that. I put a drop under my tongue every morning and night. And if I'm out in public a little bit more, then I'm going to use a few more drops during the day. But this is something that's been really great to make sure my immune system is functioning as it should. Another thing that I use is actually the yarrow palm capsule. And some of you might say, well, isn't that for beauty? Isn't that for skin? It actually goes so far beyond that. One, this capsule includes Melissa. We also have frankincense in there, palmarosa, turmeric, fantastic. But we also have zinc citrate, and we have grapeseed extract, both fabulous antioxidants. And we also have vitamin C, which really helps through that repair process. So that's another thing that I use every day. I also am absolutely in love with our adaptive line. So the adaptive capsule is something that I'm taking morning and night just to keep my stress levels at a minimum so that I can function optimally, and also the adaptive essential oil line. So diffusing it, of course, in our diffusers at home, but also love to take this roll-on with me and apply it all day long, anytime that I need it. So I'm excited for you to be educated this week with us, and excited for everything that you're going to learn, because now is a time we need to be empowered more than ever. So enjoy the Strong All Season series, everyone. Bye-bye.
Näin se Emily kertoi. Ja nyt mä haluan kertoa niistä, mitä minä käytän. Osahan näistä tuotteista oli sellaisia, joita ei ole meillä Suomessa tai Euroopassa vielä, mutta höyrystimet meillä kaikilla on. Tämä näkyykö se? Tämä on se höyrystin. Nyt mä pidän sitä yllä sillä tavalla. Tai mulla on tällainen höyrystin, että se voi jopa 10 tuntia toimia. Eli tällaisen mä sain doTERralta, mä tilasin, ja siellä on nyt vielä tämmöinen tarjous, että sä voit saada tämän ja sitten semmoisen tuotteen sen mukana. Mutta tähän höyrystimeen, mulla on se tässä työpöydän vieressä, niin tähän mä oon laittanut nytten tärkeitä eteerisiä öljyjä, kuten balanssia. Balanssi on sellainen, joka tasapainottaa mieltä ja tuli semmoinen harmoninen olo. Ja tätä mä laitan aina joka ikinen aamu ja joka ikinen ilta jalkapohjiin. Ja mä olen tehnyt näin jo viime toukokuusta lähtien. Ja täytyy sanoa, että pysyy paljon rauhallisempana olotila ja mieli ja stressitasapaino paranee. Tai sanotaan, että ei ole stressiä niin paljon. Sitten mä lisäsin vielä tätä breathia tähän näin. Eli tämä auttaa hengitysteihin. Eli jos mulla vähän tuntuu, että mulla on tukkonen olo täällä, koska mä oon allerginen monille asioille, niin tämä auttaa sitten siinä hengityksessä. Ja sitten mun fiilistä pitää yllä, hyvänä yllä, niin tämä Citrus Bliss. Tämä on siis niin ihana tämä tuoksu. Tämä on siis niin taivaallinen tuoksu. Tässä on erilaisia sitrustuoksuja. Tämä ei ole sisäisesti otettava, mutta tätä mä laitan aina tuonne sekoittimeen tai tuohon höyrystimeen. Ja nyt yritän pitää sitä jatkuvasti yllä. Ja siihen voi valita sitten monia eteerisiä öljyjä, mutta nuo on ne, mitä mä käytän. Ja sitten mä laitan vielä jalkapohjiin. Mulla on nyt tämmöinen 2 kuukauden frankincense-kuuri eräällä tavalla. Toki voisin käyttää joka päivä. Niin tämä on sellainen eterinen öljy, että se vaikuttaa jokaisella solutasolla. Se optimoi sen solun toimintaa. Tämähän on öljyjen kuningas, tämä frankincense. Tämä on hyvin vaikeasti saatavissa oleva eterinen öljy. Tämä on number one. Ja nyt mä oon käyttänyt jo pitempään tällaista kuin On Guard. Mulla on semmoinen ongelma, että jo mä nuorena tyttönä mulla epäiltiin, että mulla on joku tuberkuloosi. Mä olin 2 viikkoa sairaalassa, mutta ei mulla ole kuitenkaan ollut. Mulla on vaan tosi suuri sydän. Mä ajattelin, että mulla on suurentunut sydän. Se on vaan suuri ja se on tiedossa. Mutta mulla on hirveän helposti tulee, kun mulla tulee flunssa, niin tulee keuhkokuume. Että tästä on nytten vajaa 10 vuotta sitten mulla oli tosi, tosi paha keuhkokuume. Mulla oli, silloin mä hiihin kilpaan, niin mulla tuli tosi helposti keuhkokuume tai keuhkoputken tulehus. Ja tässä mulla oli semmoinen tauti sitten muutama vuosi sitten, vajaa 10 vuotta sitten, että minut olisi otettu sairaalaan sisään. Mutta siellä ei ollut yhtään tilaa. En päässyt sairaalaan. Niin sitten mulla 3 kertaa päivässä kävi sairaanhoitajat katsomassa, että miten mä pärjään. Ja mulla oli kovat lääkitykset siihen. Se oli ihan kamala. Mä en voinut edes nielasta. Saati sitten hengitys oli tosi surkeita. Että mä olen vähän niin kuin sellainen vaaravyöhykkeessä ja sen takia vältän kyllä kaikkia mahdollisia kontakteja nyt tällä hetkellä. Mutta tämä On Guard on sellainen. Ja miten mä sitä nyt käytän? Nyt mä sain sen vinkin tässä, että kun mulla ei ole niitä On Guardin pehmyt puristeita, niin mä teen itse tällaisen kasviskapseliin. Mä laitan 3 tippaa On Guardia, sit mä laitan tätä thymea, eli tiniamia. Tällä on semmoisia vaikutuksia, että tää nimenomaan vaikuttaa tänne keuhkoihin, ja mä huomasin, että tää on aivan loistava. Mä panin sitä jo jopa tuohon sienikastikkeeseen. Ja sitten tässä on oregano, ja sitten on vielä sama tuote, mitä toi Emilikin käytti, tää melissa. Ja nämä mulla nyt on. Siihen pitäisi panna vielä black pepper, mutta se oli mulla loppunut, se on tulossa. Ja mä teen niistä tämän kasviskapselin. Ja jos et ole nähnyt vielä, miten se tapahtuu, niin se tapahtuu yksinkertaisesti. Mä en muuta kuin näytä vaan. Eli tässä on se kapseli. Näkyykö se tuosta nytte? Ja sitten mä laitan tänne 3 tippaa ihan suoraan tästä pullosta tänne. Sitten mä laitan tätä, nämä muut kaikki tänne, 1 tippa kaikkia muita. Ja sitten tähän on olemassa sitten se kansi, joka pannaan sitten tähän näin. Sitten se suljetaan tämä kansi näin. Ja sitten sulla on oma pehmyt kapseli ja se nielastaan veden kerralla alas. Ja tämän voi ottaa niin kuin kerran päivässä vahvistamaan kehon toimintoja niin, että voidaan olla vähän paremmassa olotilassa. Mä yritän sanoa tosi nätisti näitä asioita, koska en halua, että tämä kanava suljetaan ja en halua, että doTERra joutuu vaikeuksiin. Mutta me tiedämme, mistä puhumme ja tiedämme, mistä on kysymys.
Ja sitten mä laitan tätä On Guardia myös jalkapohjiin. Ja tokihan mulla on kylpyhuoneessa tämä desinfioiva On Guardin käsipesuaine. Se on siellä meillä jatkuvasti. Ja onneksi tässä pari kuukautta, tai viime kuussa oli helmikuussa se tarjous, että sai sen satasen paketin ilmaiseksi. Ja mulla on niitä On Guard-tuotteita nyt täällä omaan käyttöön. Ja sitten kun tuon höyrystimeen voi laittaa On Guardia ja sitten siellä on käsienpesuaine ja sitten meillä on vielä tämä käsidesi. Ja tässä on se hyvä puoli. Tämä eroaa merkittävästi tällaisista alkoholipitoisista käsideseistä. Tässä toki on 62% alkoholia, mutta tässä on myös tämä eteeristen öljyjen seos, joka saa aikaan sen, että se koteloi tästä käsistä ne pöpöt. Ja sitten se on sellainen, että iho pysyy pehmeänä, se ei kuivata. Eli tätä voi lisätä vaikka kuinka usein. Tämä on tosi tämmöinen kevyt suihke ja toimii kyllä. Se on ihanan tuoksunen vielä ja tulee semmoinen tosi, tosi, tosi hyvä olo käsiin. Ja tämä mulla on aina mukana, kun en nyt hirveästi liiku nyt tällä hetkellä, mutta kun käyn lenkillä ja sitten meillä on ruokavarasto tuolla kotona. Sellainen ruokavarasto, että ei tarvitse rampata jatkuvasti kaupassa, mutta ollaan kuitenkin käyty kaupassa viimeksi lauantai-aamuna. Ja sitten yksi tärkeimmistä tuoteseteistä, mitä mä käytän, niin on tämä Lifelong Vitality-setti. Ja tämä on tämmöinen, nämä on puristeita. Ja tämä auttaa niin kuin kolmella tavalla. Ensinnäkin se tasapainottaa meidän mielialoja. Siinä on suuri määrä eteerisiä öljyjä. Ja sitten se vähentää tulehdusta kehossa. Ja sitten se vie kiputiloja pois ja energiataso nousee. Eli tässä on niin kuin valtavasti hyviä vaikutuksia. Ja totta kai tässä on kaikki ravinteet ja vitamiinit, ne on niin kuin päivänselvä juttu. Mutta se yhteisvaikutus saa aikaan nämä kolme asiaa. Energisyys, tulehdusten vähentäminen ja sitten hyvä mieliala. Ja tätä mä olen syönyt aktiivisesti viime keväästä lähtien. Ja, eli siis 10 kuukautta. Ja nyt me alettiin tehostaa tämän syöntiä niin, että me otetaan niin kuin täydet annokset, kun tässä on 4 puristetta aina päivää kohti joka ikistä, eli 12 puristetta. Joku ajattelee, että onpa paljon, mutta ei se oikeastaan ole paljon, kun aamupalalla ja sitten lounalla otetaan nämä puristeet. Näin. Tokihan paljon muitakin juttuja voisi käyttää apuna, mutta nämä mulla nyt päällimmäisenä tulee tässä mieleen, että mitä minä käytän. Ja tästä videosta taisi tulla vähän liian pitkä, mutta toivottavasti sait tästä apua ja voit itse käyttää apuna näitä samoja juttuja, jos haluat. Ja hei, mä laitan tämän postauksen alle näitä linkkejä, että mistä sä pääset katsoa näitä videoita ja näitä juttuja. Että mä oon löytänyt vaan YouTube-kanavan tällä hetkellä, että ne postaa sitten sinne doTERRAn jenkkisivuille tämän kurssin. Ja heti kun mulla on se, niin mä laitan sen sulle sinne. Ja mä haluan toivottaa sulle mahtavaa päivää ja pidä itsesi turvassa ja tyynenä ja rauhallisena. Me kyllä tästä selvitään. Moi moi.